Päivää, rakkaat luokkalaiseni. Me saimme aiheeksi toisen asteen yhtälön. Ja jotta voimme laskea toisen asteen yhtälön, tarvitsemme neliöjuurta. Ja mikä se on? Neliöjuuri on luku kerrottuna itsellään, eli luku potenssiin 2. Zoomatta. Ei. Lähemmäs. Ja tässä näemme 25 neliöjuuri on 5. AKA 5 potenssiin 2. Ja nelosen neliöjuuri on 2. AKA 2 potenssiin 2. Jatkakaamme. Ja tässä näemme toisen asteen yhtälön. Zoomaa tähän. Ei siinä. Vasemmalla. Noin. Ja tässä on... Ei, lähemmäs. X potenssiin 2 on yhtä suuri kuin 36. Ja jotta voimme laskea sen... Aivan, rakkaat luokkalaiseni. Tarvitsemme neliöjuurta. Elikkä x on yhtä suuri kuin 36. Elikkä se neliöjuuri. Mikä on 36 neliöjuuri? Fiksut arvaa. Aivan oikein. 9. 6. Noin, okei. Mennäänpäs tähän vaikeampaan. Oho, tämähän on aika vaikea. Elikkä taas tällainen 2 potenssiin 2 plus 4 on yhtä suuri kuin 20. Ensiksi joudumme poistamaan tämä härpäkkö, sillä kukaan ei tykkää nelosista. No niin, miinustetaan se. Joo, miinustetaan. Noin. Sitten siitä tulee x on potenssi 2 on yhtä suuri kuin 16. Nyt se on kivempi luku. Niin onkin. Ja se pistetään neliöjuureen. Ja mikä se on? Edelleen fiksut arvaa. No niin, Nikke. 4. Mä tiedän, että sä arvaatte. Onks 4? Ei kun Tommi. Sä siellä arvaa. No niin. Arvasit väärin. Se on 4. Moi, mä oon Tavimamma Tikka Velho. Tässä mä teille vastauksen kerron. Niin? Mikä se on? Se on 8. Ei oo. Mä todistan. Mäpä näytän sulle. Kato vaikka. Kaku 9, sitten... Siinä on se vastaus. Mutta tämähän on laskettu ihan väärin. Ei tainnut matikkavelho kuunnella koulussa, kun tätä asiaa opetettiin, mutta minä opetan teille sen oikein. Elikkä x potenssiin 2 on 9. Ja oikeasti se lasketaan tälleen. X ja 9 neliöjuuri on toista perässäni 3. X on yhtä kuin 3. Hyvä. Näin käy, jos lasket matikkavelhon tapaan. Numero ei ole häppäinen, mutta ei hätiä mitään sillä. Minun tapani on vastaus kaikkeen. Oho, eiku. Se on 9. Niin mikä se on? Se on 9. Tuollaista leijutaan kavereista, kun menee tuonne lukioon. Joo, itiksen lukio. Ja se oli siinä.